Kato, aivan helvetinmoinen tukki. Kato. Ui vittu, aika paksu selkä. Nostanko? Nostetaan. Oota, vielä lähtee. Ui jumalauta, mikä on. Oi vittu, räikkä laulaa. Kato, hirveetä syöksyä. Pekka elämänkala, ota siika pois. Kato, nyt sillä se päästä hyppäämään. Kato, poreita tulee, se vaihtuu isompaa, kiloja tulee lisää matka-aikana. Kato, Pekalla tulee uudet enkat ja meillä menkat, ne vaan. Aha, vitummoinen, kato, jarru laulaa. Aivan vitu iso. Pekka elämän kala. Kato. Mä sanoin, että emme kun 10 minuuttia Pekka saa vitu ison kalaa. Ja nyt se on totta. Kato, älä vaan vittu sitä pääse. Kato. Sitä siimaa ei näy tässä. Kato. Ui vittu mikä hauki. Kato. Vittu aika voimakas vaan. Ketvenniemen uudet enket tulee nyt. Kato. Ui vittu, nyt mä nostasin kun se tulee. Nyt mä nostan. Kato, vielä vetää. Jumalauta, en uskalla koskea, ei vaan koske. Mä nostan sen saman tien kun se tulee. Jes, ota sitten kuvia. Kato. Oi vittu, älä vaan päästä. Mikä se ei oo enää, en tiedä kuka. Oi jumalauta, mikä kala!